Eli tulkaa vähän lähemmäksi, ettei moottorin ääni häiritse. Joo, minun nimi on Olavi Piiranen. Olen syntynyt Koivistolla Koivusaaressa Eistilän kylässä 1925 ja joudun alokkaaksi lokakuussa 1943 Koivistolle Saarenpään linnakkeelle. Se Saarenpään linnake on mun kotisaaren eteläkärjessä. Ja muuten ensimmäisenä iltana, kun mentiin alokkaaksi, niin sanottiin, että ne, ketkä asuu tässä saaressa, niin lähtee viemään siviilivaatteita kotiin. Kotiin oli noin 10 kilometriä. Ruokailun jälkeen lähdettiin kävelemään tihkusateessa ja piti tulla takaisin, että sellainen reilu 20 kilometriä ensimmäisenä yönä käveltiin heti tuliaisiksi. No sitten sain koulutuksen. Oli niinku rannikkotykistön torjuntajoukossa, niitä kutsutaan nykyisin rannikkojääkäreiksi. Ja siellä sitten kun minusta tuli rannikkojääkäri, niin sitten sijoitettiin sen saman kotisaaren eteläkärkeen, siellä olisi ne Pitkäniemen tukikohta. Ja sitten kun kesäkuun 9. päivä 1944 alkoi Kannaksella se vihollisen suurhyökkäys ja se lähestyi hyvin pian sitten Koivistoa ja siinä se salmi siitä saaresta mantereella oli joku 5 kilometriä. Siinä mantereen puolella tie kulki aika lähellä rantaa sellaista Muurilan hiekkarannan yläpuolelle ja katsottiin, kun linjat meni siitä sitten ohitte. Meidän aseet ei riittäneet sinne saakka, mutta venäläisten hyökkäys eteni aika ripeästi ja siinä aina oli hyökkäysvaunuja paljon ja aina perässä juoksi joku 10 venäläistä sotilasta ja ne ampui ne hyökkäysvaunut koko ajan eteenpäin, mutta me oltiin sivussa, seurattiin sivusta sitä tilannetta. Sitten niin sinä päivänä, kun siitä meni ohitte, niin pysähtyi Humaljoelle, se on Koiviston kauppalasta joku muutama kilometri etelään päin, niin keskellä päivää ne pysähtyi siihen ja sitten oli hiljasta muutama tunti ja sitten alkoi valtava keskitys. Olette kuulleet niistä Stalinin uruista, rakettitykeistä. Sitten ei enää kuulu yksityislaukauksia ja se kesti, en muista nyt aikaa, mutta kumminkin niin yksityislaukauksia kuului ja koko alue peittyi savuun ja sitten se loppui ja sitten linjat eteni hyvin nopeasti sitten jo Viipurin päin ja sitten jo illalla, sen päivän illan niin Viipurin suunnassa oli sodanäänet aika kaukana ja seuraavana päivänä Viipuri vallattiin, me jäätiin sinne noin 50 kilometriä maarintaman taakse ja sitten seuraavana päivänä kun Viipuri oli vallattu, vihollinen nousi maihin Koiviston saaren pohjoisimpaan saareen Piisaareen ja meidät siirrettiin sieltä Pitkänniemen tukikohdasta sitten sinne Piisaareen pidättelemään sitten vihollista sitten, kun siellä oli paljon joukkoja vielä sen saaressa ja oli määräys, että perääntyä ei saa ja siinä pari vuorokautta niin jatkuvasti vihollinen rynnäkköjä teki, kun olette kuulleet, se on sitä urahuutoa, metsäraikoja ja kovasti silloin ammutaan sitten molemmin puolin ja saatiin sitten pidetty pari vuorokautta se linja siinä, mihin me tultiin, koska perääntyä ei saanut ja sitten 23. päivä puolen aikoihin linjassa kulki viesti, että nyt saa 24 tasan, niin peräännytään ja oli määräys, että peräännytään suoraan taakse ryömimällä, ettei vihollinen näe ja näin tapahtui sitten ja sitten lopulta päästiin jo pystyyn, kun oli riittävän kaukana linjasta ja kokoonnuttiin, siellä lähdettiin juoksemaan saaren etelään päin ja sinne linjaan jätettiin
noin 10 konepistolimiestä, niillä oli lippaita paljon ja ne piti sen tulivoiman äänen entisellään, ettei vihollinen huomannut, että nyt sieltä on kaverit hävinneet ja näin päästiin sitten ja juostiin joku 3 kilometriä ja sitten lähetti sanomaan, että nyt täytyy jäädä tähän tien kahta puolta, että siellä rannassa on sellainen iso saksalainen maihinnuslautta ja siellä on tungosta, että nyt täytyy tähän jäädä sellainen joukkueen verran tien kahta puolta. Käskettiin ottamaan hyvät ampuma-asennot ja että mistä pääsee perääntymään, siihen minäkin joudun sitten jäämään ja siinä joku 15 minuuttia odotettiin, niin sitten juoksi ne viivyttäjät. Sitten kuultiin jo, että nyt väheni linjassa ampuminen. Viivyttäjät juoksi meidän ohjattaja uusi, että nyt ei jäänyt omiaan. Nyt jäätiin kuuntelemaan sitten, että kuinka pian nyt niin kuin vihollinen tulee perässä, mutta se tuli aika hitaasti ja sitten jonkun ajan kuluttua kuultiin sitten venäjänkielisiä komentosanoja, mutta että ei sitten enää ammuttu ja sitten lähetti sanomaan, että nyt saa perääntyä ja sitten kyllä tie maistui, kyllä mentiin ja kovaa, vaikka oltiin jo pari yötä valvottu, mutta ja sitten niin päästiin niin lähellä rantaa, että nähtiin se maihinnuslautta, mutta siellä oli kova tungos, kun se oli jäänyt rannasta niin paljon ulos, kun oli matala vesi, niin piti veneellä siirtää miehiä rannasta siihen lauttaan. Se on sellainen iso lautta, jossa on kuvista nähnyt, että koko keula avautuu auki. Niin sinne sitten veneet meitä vei ja sitten siinä niin oli määrä, että siellä on joku everstilunnantti kivellä antaa käsimerkin, että koska saadaan perääntyä ja se käsimerkki tuli ja silloin mentiin ja lujaa ja päästiin siihen lauttaan ja se vedettiin luukku kiinni ja lähdettiin sitten tänne länteen päin ja oltiin niinku, mä olin sitten niin viimeisessä 5 miehen viivytyspartiossakin siinä sitten ja päästiin tulemaan, tultiin länteen päin ja oli oikein kaunis juhannusaaton aamu ja sitten niin muistan, kun saatiin siellä aikaisemmin sitten täydennystä ruokaa, Koivista Saarenpään linnakelta peräännyttiin ja sinne jäi paljon ruokaa, niin sitten sitä tuotiin sen mun kotikylän metsikköön, kun me sieltä peräännyttiin, marssittiin ohitte, niin saatiin sieltä sitten ottaa mitä haluttiin, niin mä otin 1 kilon säilykelihapurkin leipälaukkuun ja sokeria, ehkä puoli pakettia vanikkaa ja koskenlaski ja juusto. Ne oli ne, minkä kanssa elettiin monta päivää siellä ja ennenkin ja sitten siitä eteenpäin. Sitten kun päästiin siihen lauttaan, niin sitten yhden sotakaverin kanssa, kotikylän kaverin kanssa, niin kiivettiin sinne täkille sitten syömään sitä purkkia ja se maistui hyvältä. Kenttäpullosta oli jotain vettä jostain sellaisesta talvisodan aikuisesta korsusta, kun se oli täyttynyt vedellä, niin kun ei vettä saanut mistään. Sieltä otettiin, missä oli sellaista sammakonpoikasia, kun nousi pintaan, niin niitä pois ja kenttäpullo täyteen ja sitä vettä ja leipää ja lihasäilykkeitä, niin se maistui hyvältä. Ja sitten oli niin, että vihollinen on lopettanut ilmatoiminnan kokonaan. Siellä oli muualla Kannaksella iso operaatio menossa ja ne oli siellä ilmavoimat. Me päästiin ihan hyvin perääntymään ja sitten tultiin Orslahteen Säkkiäpälle. Meidät tuotiin ja sitten sieltä siirrettiin Vilajoelle. Ja sitten 1. päivä heinäkuuta heti puolenyön jälkeen herättiin, kun mä olin joukkojen johtajan taistelu lähetti, nukuttiin yhdessä kaupparakennuksen takahuoneessa, niin ikkunaa koputettiin, komppaniapäällikön taistelulähetys tuli ilmoittamaan, että nyt on vihollinen noussut Maihi-Teikariin ja nyt kiireesti Vilaniemeen ja siinä juostiin ensin sitä metsätaivalta ja sitten oli kuorma-auto ja hypättiin niihin ja mentiin Vilaniemeen ja siellä oli sitten kuljetus Teikariin ja siellä oli se Vilaniemen kartanoiden edustalla oli sellainen pieni saari ja sellainen kaunis silta, niin kuin Monrepon puistossa, sellainen taarisilta johti sinne saareen ja siellä saaressa oli sellainen huoneen kokoinen kivi ja kun venäläiset maataistelukoneet ja hävitteet jatkuvasti oli päällä ja sitä kiveä kierrettiin
paljon. Aina odotettiin, kun teikarista tuli vene, toi haavoittuneita ja sitten juostiin sitten veneeseen ja sitten lähdettiin taas. Ja ennen kuin tuli sitten se meidän vene, päästiin veneeseen, sitä kiveä kierreltiin paljon ja säilyttiin siinä ehjänä. Ja sitten ei voitu mennä suoraan teikariin, koska Tuppuran saaresta suorasuuntauksen oli näköyhteys ja sieltä ammuttiin, niin kierrettiin sitten pari saarta sitten ja sitten Melasaarelle ja oliko se joku, en muista sen saaren nimeä, sieltä sitten päästiin teikarin eteläkärkeen ja vene ajoi sitten sinne niin, että sinne hiekkapohjaan keula otti kiinni, hypittiin mereen ja koko ajan sodittiin sitten jo teikarissa kovin ja päästiin maihin ja ne maataistelukoneet oli sitten päällä koko ajan siinä ja sitten venäläiset hävittäjät, ne oli hyvin alhaalla, niitä 2-3 konetta aina tuli ja ampui sitten kaikkea liikkuvaa sitten, samoin kuin maataistelukoneet ja ne oli sellaisia, että niillä riitti ammuksia eteen ja taakse ja pieniä raketteja, ne oli panssaroitu alapuolet, ettei niin meidän aseet niitä tehonnut ollenkaan. Ne mellasti siinä päällä sitten kanssa ihan puulatvojen yläpuolella ja sitten lopulta päästiin sitten sen saaren niin kuin ehkä joku 300-400 metriä pohjoiskärjestä. Siinä oli sitten linja ja siinä otettiin sitten yhteyttä ja kovasti yhteen ja käytiin sotaa ja saatiin sitten aamuyön aikana saaren vallattua takaisin silloin ensimmäinen päivä. Ja sitten tässä nyt niin se on tuolla Pohjoiskärki. Tämä on Pohjoiskärki. No nyt niin, tässä tuohon me noustiin tuonne ja juostiin. Tuossa jossain oli linja. Siinä sitten ruvettiin sotimaan ja saatiin aamuyön aikana sitten saari kokonaan vallattua ja tultiin sitten, tuolla on tuollainen lahti, siellä oli kenttäkeittiö, sitten oli nälkä kovaa, niin siellä oli jotain soppaa, se oli jotain sellaista saksalaista, sellaista perunaa, oli kuorinen, silputtu ihan pieneksi, se oli sellaista tummaa soppaa ja se oli hurjan hyvä, kun siellä oli säilykelihaa ja sitä syötiin siinä sitten ja heti nukahdettiin sitten. No sitten oli ja kun mä olin sitten joukkuejohtaja, taistelu lähdettiin ja sitten sen komppania, sitten kun saatiin vallattua, niin se niin kuin miehitti tämän saaren kokonaan. Tukikohtia oli, mitä se on, jotain 120-30 miestä, sellaisia pieniä pesäkkeitä oli ympäri saaren ja minun niin joukkue oli tuolla sen saaren niin kuin tuolla lähellä Tuppuran saarta ja sitten tuossa oli meidän sitten se paikka, niin kuin, missä oli joukkueen johtaja ja sitten mä joudun aina joka toinen ilta viemään uutta tunnussanaa näihin pesäkkeisiin tuonne saaren eteläkärkeen ja kun siellä oli niitä kaatuneita paljon ja kun se polkuja kulin ja ei koskaan tiennyt, pelotti, että onko se elävä vai onko se kuollut, kun siinä oli se piti se reissu tehdä aina edestakaisin, mitä siinä on joku 5 kilometriä tonne, niin se oli aina sellainen pelottavaa sitten ja sitten oli 2 päivää ja sitten tuossa kun me ensimmäiseksi otettiin yhteyttä ja siinä kaatui paljon vihollisia ja kun meidän niin pääpaikka jäi siihen ja oli hellepäivä, oikein kova helle oli ja sitten ruumiit rupesi jo niinku tuoksumaan ja meidän piti sitten meidän majapaikan läheltä niin haudataan niitä vihollisen sotilaita. Kaivettiin vaan lapiolla sellainen kuoppa siihen, että saatiin pyöräytettyä sinne ja maanalia maata päälle ja siinä sitten niin joku huomasi, että siellä venäläisten repussa oli sellaisia niinku suklaalevyn näköisiä läpinäkyviä sellaisia sellofaanipaperin sisällä, ei tiedetty mitä se oli, mutta joku kaveri osasi englantia, ne oli amerikkalaisia sellaisia tabletteja tai sellaisia virkistyslevyjä. No sit ne rupesi kelpaamaan, sit noukittiin ne kaikki ja minäkin olen niitä syönyt ja ne oli hurjan tehokkaita. Kun niitä söi muutama pala, niin oli niin virkeä olo. Ne oli Amerikan niin kuin sota-apua venäläisille ja sitten ne haudattiin sinne ja sitten 4. päivä, kun 3. päivä vaihtui 4. päiväksi,
silloin oli meidän pesäke oli, tai tukikohta tuossa rannasta ehkä 100 metriä tuonne ylöspäin. Ja alkoi heti 4. päivän, heti kun vaihtui 4. päiväksi, niin kova tykistökeskitys koko saareen. Ja sitten tiedettiin, että pian alkaa maihin, mutta ei tiedä koska ja mihin. No sitten, ja sitä kesti, se oli alus vähän harvempaa, se kiihtyi aina vaan. Ja sitten siinä 7-8 välillä, sitten rupesi kuulumaan jo maataistelun ääniä ja tuohon niemeen nousi vihollinen. Me oltiin tuossa sellainen lahti, niin me oltiin tuolla lahden puolella ja sitten tuli kiireesti, me siirryttiin tonne niemeen niin kuin pidättelemään vihollista ja uusi miehiä, laivoja tuli sinne ja se oli kummaa, että kun ne hyppäs liian aikaisin mereen ja painui upoksiin, ne hukkui ne sotilaat, niin kuin hän kertoi. Niin nähtiin, kun sellaista tapahtui, me ei ymmärretty ollenkaan, että miksei ne tule niin, että jalat ottaa maahan kiinni. Sellaisia monta lastia nähtiin, kun ne hävisi ne miehet, tuli sieltä laivosta, mutta tuli paljon maihin. Ja sitten niin tuli taistelu tai komppanian päällikön lähetti sanomaan mun esimiehen joukkojohtajalle, että nyt on vihollinen nousemassa maihin tänne pohjoiseen osaan tätä saarta. Että kun tuolta tulee laivoja ja me tultiin tuohon johonkin, tuossa on sellainen vähän hiekkarantaakin, niin siihen kohdalla suurin piirtein. Ja sitten tässä oli jo se, en muista, 4 tai 5 venäläistä tykkivenettä. Tuossa ne oli tuosta saaresta niin ehkä 200 metriä tuonne ulompana, se oli vähän niin kuin täällä päin. Ne rupesi ampumaan. Me päästiin siihen se joukkuejohtajan kanssa katsoa, mitä täällä tapahtuu, kun komppaniapäällikkö epäilee, että ne nousee maihin tänne. Ja sitten rupesi tulemaan, niin ja ennen sitä, sitten kun se keskitys oli, niin, ja siellä oli sellaisia metsään tuonne kaivettu sellaisia yhden miehen suojapoteroita, ehkä 8 senttiä tai sen verran syviä, että kun sinne meni ja oikein meni matalaksi, niin sai pään maanpinnan alapuolella. Ja granaattia tuli paljon ja puuta kaatui niskaan ja oltiin sitten taistelu, lähetti kaverin kanssa, ne ehkä 3 metrin päässä toisistamme ja sitten siihen kaverin monttuun niin tuli hänen joku tuttava, juoksi tietä pitkin ja syöksyi sinne ja se sit ei kestänyt montaa 10 sekuntia, kun sitten tuli iso granaatti räjähti siinä meidän poteroiden välissä ja sen ilmaan heittää maa hautas meidät alle. Ja mä sitten kuulin, että kaveri huusi, että Olli auta, Olli auta. Ja sitä kesti ja granaatteja tuli koko ajan. No mä tungin sieltä maan alta pois ja näin, että tämä kaveri oli niin kasvot halki tuosta ohimosta leuankärkeen. Ja sitten se, kun tuli siihen myöhäisemmin siihen monttuun, niin siltä oli päämurskan. Että se ei enää tarvinnut apua. No mä tungin sieltä maan sisältä ulos ja rupesin vetämään sieltä maasta ja mun monttu oli vähän vielä niin kuin kuopan tapasta, niin vedin sinne ja rupesin sitomaan, sitoin hänet sitten sitten meillä oli silloin jaettu, ei ennen ollut, mutta silloin kun tultiin teikariin, niin jokaisella sinne aika iso sideharson rulla taskuun. Että oli tässä housun taskussa ne möykky, niin meillä oli jokaisella niin sellainen sideharson rulla. Ja sitten sidoin kaverin pään niin, että se oli paketissa. Toinen silmä oli vähän auki ja sekin oli sitten hiekkaa täynnä, ettei se oikein nähnyt. Ja sitten tämä esimies sanoi, että komensi mun viemään sitten kaverin tonne saaren pohjoiskärkeen, että sinne tulee veneitä. Vein kaverin sinne ja koko ajan tuli granaattia vielä. Ja sitten kun tämä kaveri oli niin sekaisin, hän vaan hoki sitä, että pääseekö hän lomalle. Ja granaatti tuli niin hiivatisti, eikä osannut pelätä, että olisi mennyt maihin. Monta kertaa piti väkisin vetää maihin, kun tuli sinne ryöppy taas. Ja siinä mä sitten sain jalkoihinkin muutaman granaatin, mutta ne oli sitten tuohon pintaan ja että vähän housut oli veräiset, mutta ei ne haitanneet. Ja vein sitten kaverin tonne ja pohjoiskärkeen hain sellaisen kivenkolon. Siellä oli
10, ehkä 100 haavoittunutta oli siellä jo. Kivenkolos odotti sitten niin enemmänkin. Kaikki kolot oli täynnä haavoittuneita odottamassa, pääsis pois. No, sitten mä hain sitten esimiestäni ja se oli sitten tullut tänne tuohon niemen tonne puolelle. Ja muuten sitten koko ajan tuli harhaluoteja, kun me oltiin tuolla, niin täältä niin aina räjähtäviä ammuksia oli ne luodit, niin joka puolella paukkuja tippui oksiin niskaan ja ei parannut nostaa päätä, kun täältä tuli koko ajan. Ja sitten niin tossa niin sodittiin ja sitten tuli näitä tykkiveneitä, rupesi ampumaan ja ampui ensin vähän niin kuin liian korkealle ja alensi, aina rupesi tulemaan, se oli sellainen joku 2 senttiä syvä potero. Siellä me oltiin mun esimiehen kanssa siinä, sitten mulla kone pistyi poskelle ja siinä olin. Sitten sen penkan takareunaan räjähti yksi laukas. Koko ajan näin, kun keltainen suulejäkki näki ja heti pamahtui takana, mutta aina tuli alemmaksi. Ja sitten tuli siihen poteron takapenkkaan ja sitten oli niin kuin olisi jollain kivellä tuohon oikeaan Lapaluun seutuun lyöty ja me menetin tajuntani siinä. Sen huomasin, että nyt rupesi lämmittämään niin kovin, että kun verta rupesi juoksemaan ja menetin tajuntani ja putosin poteron pohjaan, heräsin siihen, kun esimies oli mun päällä, hajaa reisi ja repi pusakka auki ja sitoi ja no sai sit sidottua ja kysyi, että pystyisikö mä kävelemään. Ja mä sanoin, että pystyn ja sit hän neuvoi, että nyt menet tuonne saaren pohjoiskärkeen. Menin sinne ja pääsin vähän matkaan, niin se mun taistelun lähetti kaveri, niin oli ihan lähellä tullut takaisin taas linjaa. Ja se oli aamulla, joku 8 aikaa, joskus 8 aikaa päivällä haavoituin. Ja hän ei ollut kovin kaukana tuosta linjasta, niin istui kiven päällä ja katteli. Ja mä ihmettelin, että missä sä olet ollut. Vein aamulla hänet sinne ja se oli iltapäivä. Hän istui vielä ihan linjan takana. Oli ihan sekaisin. Oli tullut takaisin tuohon sitten. Ja sitten mä otin kainalostakin vietin tuonne pohjoiskärkeen ja siellä sitten löysin sellaisen, kaikki kolot ja kuopat oli täynnä haavoittunut, niitä oli paljon siellä ja veneitä niin harvoin tuli tänne, toi uusia miehiä ja haavoittuneita. Sitten löydettiin sellainen yksi iso kivi, se on joku ehkä 3 metriä, 4 metriä halka sieltä, sellainen litteä kivi ja se oli niinku kivien varassa, että oli kaivettu sen alle sellainen iso onkalo. Sen mä löysin sitten ja lykkäsin sen kaverin sinne, se oli täynnä haavoittuneita, oli pahastikin haavoittuneita ja mä menin siihen niinku viimeksi sitten siihen oven suuhun ja olin yhden kaverin kyljessä, kun siltä oli sen oikean olkapään lihakset kaikki pois, nivel näkyy ja siinä oltiin kyljekkäin ja siihen se kuoli siinä ja sitten ilmestyi yksi joku oliko se majuri tai eversti siihen suuluukulle ja lykkäsi tupakka-askin, työmies askin ja sanoi, että kuka haluaa polttaa. No mä niin otin sen vasen käsi toimi, niin pistin kiertämään ja ei kukaan ottanut. Mä otin työmiestä, kun mä olin oppinut polttamaan tupakkaa ja poltin sen työmiehen ja odotettiin, että kuulisi moottoriveneen ääntä. Sitten kuului moottoriveneen ääntä siitä läheltä ja mä otin sitä kaveria, kun se oli puolisokea sitten niin kainalosta kiinni, että nyt lähdetään ja mentiin, siinä oli 50 metriä rantaa matkaa ja siellä oli näitä haavoittuneiden kantajia ja huusi, että ei mahdu enää, älkää menkö rantaan, kun vihollinen ampuu tuppurasta suoraan sulta, kun se näkyi selvästi ja granaatteja tuli, mutta en mä sellaista muistanut ollenkaan. Vaan talutin ja mentiin mereen ja siinä oli toinen vene lähti menemään ja toinen jäi siihen kellumaan ja meri hiljaa kuljetti sitä kauemmaksi. Sitten se kuljettaja meni niin kumartui niin kuin konetta jotain tekemään ja sitten kävi tyhjäkäynnin. Ja me oltiin sitten jo ehkä vajaan 10 metrin päässä kainaloita myöten meressä sen kaverin kanssa ja sitten se nosti päätäsi ja se huusi, että ei mahdu enää. Mä tunsin, se oli naapurikylän poika. Ja huusin etunimeltä, että ota mun. Ja se sanoi, tui tänne.
Ja sitten kun mulle ei oikea käsi ei toiminut ja oli niin maihin nousut jalas ja siinä sitten läpiköötiin ja pääsin sen joku 10 metriä uimaan vaatteet päällä ja kaveri ui perässä, se päästi lähelle. Tää mies niin tempas mun veneeseen. Mä sanoin, että vedä tuo kaverikin. No se veti sen kanssa ja me päästiin. No sit toinen edellinen vene oli jo kaukana menossa, mutta sitten se pysähtyi keskellä aukkoa ja granaatteja tuli tuppurasta koko ajan meidän veneeseen sinne, mutta meihin ei osunut. Mä en tiedä kuin siinä sitten kävi, koska se pysähtyi keskellä aukkoa ja me tultiin sitten perässä ja se oli, kuski oli köysi ulkona ja meidän veneen kuljettaja otti sen köyden ja pisti pollarin ja hinas sen, hiljaa tultiin ja granaattia tuli, mutta ei osunut ja päästiin sitten sellaisen suojaiseen lahteen, ettei ollut näköyhteyttä enää tuppuraan ja sinne oli rakennettu sellainen tilapäinen laituri, mihin näitä haavoittuneita ja tuotiin. Ja siellä metsikössä oli linja-autoja sitten odottamassa, kun lasti tulee. Ja ne oli penkit otettu pois ja oli kaksinkertaiset paaripotilaspaikat. Ja siellä oli muun muassa sellaisia linja-autoja, kun luki Turku-Naantali, Turku-Mynämäki. Ja meidät ohjattiin sitten Turku-Naantalin autoon. Ja sitten kun me pystyttiin kävelemään sen kaverin kanssa, puolisokean kaverin kanssa, niin takapenkki oli paikana. Mentiin sen takapenkille ihan oikeaan reunaan näin ja hän siihen viereen. Sitten siihen kannettiin mun alokasajan ja päällikkö, kapteeni Näräkkä ja se kun vei ensimmäisen kerran meidät linjaan Piisaaressa, se kapteeni kannettiin siihen, sen oli Melansaaressa mennyt pikakirjan suihku murtanut toisen jalan luut ihan murskaksi. Ja se oli hurjan näköinen, oli sidottu sit ja oli kaiken näköisiä vaatteita, mitä oli leikattu pusakasta tai paidasta. Ja sitten oli sellaisia pari seivästä metsästä otettu jalan tueksi, että luut pysyy vähän linjassa. Ja ne jalat oli siinä niin kuin mun sylissä ja sitten sillä oli hurjan kovat tuskat. Ja sitten kun linja-auto lähti ja jalkaterä heilui velttona, niin mä otin vasemman käden, pidin sen varpaista kiinni ja päästiin sieltä, eikä enää ollut. Sitten rupesi pelottamaan, että jos nyt tulee linjaa tai lentokoneita, että miten meillä sitten käy. Se oli suuri pelko siinä, kun sitten lähdettiin Säkkijärvelle päin menemään, mutta ei enää tullut vihollisen koneita. Ja Säkkijärven jonkun talon pihalla meidät vietiin ja sitten siellä oli sitten ensimmäisen kerran ammatti-ihmiset meitä sitomassa, oli lottia ja ohjasivat meitä sitten sinne sidontapaikalle. Ja mä talutin tätä mun lähettikaveri, sillä oli pää paketissa ja päästiin maahan, niin ne huomasi, että kysyi siltä, että pystyykö sä kävelemään, vaikka kotiin saakka. Ja samalla menitti tajuntas. Hänestä tuli paaripotilas sitten ja nähtiin joskus 40 vuoden päästä sen jälkeen sitten ja nyt ollaan pidetty kyllä yhteyttä. No sitten meidät sanottiin, että mikä rautatieasema Kotkan pohjoispuolella on sellainen risteysasema, niin sinne sitten sanottiin, että meidät vietiin, että huomenna aamuna lähtee junaa viemään haavoittuneita. Ja oli aamulla 8 määrä olla siellä asemalla, Tavastilan asemalla. Meidät vietiin sinne ja sitten ilmoitettiin, että juna lähtee aikaisintaan 10. Kun koko ajan tuli haavoittuneita Teikarista ja Melansaaresta jatkuvalla jonossa niin autoja toi haavoittuneita ja sanottiin, että lähtee sitten kun on se hetki ja annettu aikaa ja sitten sieltä, kun mä pystyn kävelemään, mä olin sitten kyttäämässä siellä, kun kavereita tuli, oli tuttuja, niin aina kysyt, kuin sillä kävi, missä se nyt tiedäks sitä ja tätä. Ja no sitten ja sanot, vaunuja tuli lisää junaa ja tuli 2 veturia ja sitten siinä ja kesti kauan aikaa ja sitten yhdestä vaunusta tuli alas haavoittunut sotilas. Mun Pitkäniemen tukikohdan hyvä kaveri Uuraasta kotoisin, sellainen Yrjö Lindström,
tuli vaunusta alas ja oli mennyt konepistolle luotu poskesta sisälle ja tullut niskasta ulos. Eikä siinä ollut siteitä ja pää oli nuorottomaksi paisunut ja sellaista veristä visvaa vuoksi vaan. Ja ei hän pystynyt puhumaan, mutta näytti vaan, että hänellä on kova jano. Sitten meille ei annettu tuotu vettä ja kaikilla oli hurjan kova jano. No sitten oli lähellä joku kauppa, niin mä otin ja talutin, sinne mentiin kauppaan, se oli auki sitten jo, se oli 8 jälkeen siellä oli naisia useampia, kun me mentiin sisälle, kaikki rupesi itkemään. Ja sitten tuli tuoli ja tarjottiin, että mitä te tahdotte? No sitten ei muuta kuin, että jano on kova. No mulla ei ollut hätää, kun mä sain juoda, mutta Yrjö, niin hän valuutti sitten niinku kasvolle siihen suuaukkoon sit, ja hän sai kauan aikaa, hän oli ihan märkä. Tuotiin uusia pulloja ja sit lopulta hän sanoi, että nyt lähdetään tai osoitti, että nyt riittää jo. Ja sitten niin, mä talutin hänen sinne junaan ja hän meni vaunuus ja sitten sattui niin, kun mä sitten olin haavoittunut ja tuohon oikean lavan seudulla ja sitten jouduin jossain vaiheessa niin Helsingin Ruskausro Invalidisäätiön sairaalaan. Siellä mun leikattiin sitten 2 kertaa ja mä jouduin olemaan lähes 4 kuukautta sitten ja kun ei haava parantunut, siellä oli sinne lapaluun alle muodostunut mätäpesäke, kun siellä sai sen sirpalan. Siellä oli mun likasta kesäpusakkaa ollut siellä mun lapaluun alla 4-5 kuukautta, niin se oli tehnyt sellaisen pesäkkeen ja sen takia mä olin siellä olemaan. Ja oli niin kauan, että sitten oli jo niin jotain tansseja messuhalliin järjestettiin kerran ja mä menin, kun mä pääsin liikkumaan kaupungin sitten päivisin, kun vaan oli ruoka-aikana ja illalla ja aamulla aina saa lääkkeet ja vaihdettiin sidettä. Ja sitten niin siellä olikin tämä Yrjö Lindström oli kans tanssimassa. Se kun oli luoti mennyt läpi tuosta kasvoista. Ja sanoi, että ei hän mitään muuta kuin pääsisi niistä raudoista, kun leukaluut oli raudotettu. Että pääsisi raudosta ja saisi tekohampaat. No sitten kun siviilin päästi, hän oli turkulainen ja sitten me työelämässä tavattiin sitten. Tällainen tarina oli mun se sotareissu. No siitä mulla tuli se, että mä olen lievävammainen sotainvalidi. Ja minulla kävi hyvin. Että on erittäin tyytyväinen, mutta sikäli niin tää on hyvin muistorikas saari. Kiitos. Hieno esitys. Mä olin silloin 18-vuotias. Silloin 25 syntynyt, silloin otettiin, oli sitä nuorinta ikäluokkaa, 18-vuotias kun mä haavoituin. Mikä kuukausi on syntymäkuukausi? Elokuu ja heinäkuussa mä täällä niin haavoituin. Mikä joukko-osasto oli, mistä se oli RTR 2, sellainen niin kuin torjuntaosasto, niin kuin nykyisin sanotaan rannikkojääkäri. Ja pataljoonan päällikkö oli majuri Tulikoura. Kun tuli määräys, että joudutaan tänne Teikariin, niin se määräys oli, että nyt joudutaan helvettiin. Miltä se nyt tuntuu palata? Onko tämä ensimmäinen kerta näillä? Olen käynyt täällä vaimon kanssa 2 kertaa ja sitten, se vielä on tärkeää. Sitten kun mä kuulun sitten rannikkojääkäreiden sellaisen niin kuin, rannikkojääkärit, niitä koulutetaan nykyisin. Ennen oli Upinen, nyt se on Dragsvikissa. Ja ne on ottanut aikoinaan niin joukko-osaston merkkipäiväksi Teikarin taistelun päivä, eli 5. kesäkuuta. Ja aina kutsutaan sinne... Ei mitään. Ja kutsutaan aina joka heinäkuun 5. päivä tulee kutsukortti ja rituaaleihin kuuluu, että sitten Teikarin taistelijat, meitä on enää siellä 3. Ja mä olen nuorin siitä. Niin 3 ollaan laskettu seppeleen Teikarin taistelijoiden puolesta. Joo, sitten Turun rannikkojääkärin kilta.
ne suunnittelivat, että tänään pitää saada muistomerkki tänne Teikarin saareen. Sitten ne sai Johanneksen, se oli venäläinen veteraanijärjestö, sai yhteyden siihen ja yhdessä ne hommas muistomerkin ja se jossain täällä venäläisessä kivenveistämössä se laitettiin ja se oli se 85. Niin sitten tuli kutsu, että me tullaan niinku Venäjän valtion vieraaksi ja tullaan sen muistomerkin vihkiäistilaisuuteen. Sitten me tultiin tuonne Uuraaseen sinne, sehän oli silloin venäläinen sotasatama. Ja oltiin tuolla Johanneksen, siellä oli joku, mikä hotelli, Lokki. Sinne ensin yövyttiin siellä ja sitten niin venäläinen linja-auto haki meidät Uuraan sotasatamaan. Ja sitten siellä niin otettiin vastaan, sitten siellä oli näitä suomalaisia veteraaneja ja venäläisiä veteraaneja, otettiin vastaan sen laivasto-osatan ohimarssi Uuraan satamassa. Ja sitten niin meidät ohjattiin venäläisiin sotalaivoihin ja oli se matruusia aina käsipuolessa, aina autettiin, aina tuli istuinta. Sitten laiva ankkuroi tuohon ja sitten venäläis meidät soudettiin sinne siihen muistomerkin kohdan rantaan ja aina oli sotilaat auttamassa ja siellä oli Viipurin kaupungin joku apulaisjohtaja, puhuisi joku korkea-arvoinen upseeri, sitten oli rannikkojääkärikillan edustajat puhui ja sitten laskettiin seppeleet, tämän rannikkojääkäri-illan, siis me ollaan Teikarin taistelijat, ollaan siinä niin kuin sellainen sivuporukkana, niin Teikarin taistelijat laski seppeleen, niin siinä oli 2 upseeria ja minut määrättiin sotilaana laskemaan sitä seppelettä. Mulla on siellä komiat valokuvat, vahinkoit en ottanut mukaan, vaimot oli mukana täällä se oli mahtava tilaisuus ja me seistiin se muistomerkin edessä ensin, kun se laskettiin seppeleestä, vedettiin kunniaa, kun meillä on rannikkojääkäreiden paretti. Se mikä on nykyisin rannikkojääkäreiden ja suuret kunniamerkit rinnassa ja käyttäytyi niin kuin sotilas siinä sitten kättä päähän ja se oli hieno tilaisuus sitten. Ja sitten otettiin valokuvia, minäkin olen rannikkojääkärikillan puheenjohtajan kanssa siellä kiven kahta puolta ja sitten vaimot oli mukana. Sitten venäläisten veteraanien rouvat oli järjestänyt piknikin ja samoin rannikkojääkärikilta vei sinne samppania ja muovipikarit ja makkaraa ja siellä oli sitten sellainen vaate levitetty siihen edustaan ja munkin vaimo oli siellä yhtenä sitten järjestämässä sitä ruokailua sitten ja kohotettiin pikari ja sitten niin venäläisten veteraanien rouvat oli, siellä oli suolakurkku, erikoisen hyvää venäläistä suolakurkkua ja erilaisia makkaroita. Että sellainen tapahtuma. Mulla on siitä vahinko, ettei mä ottanut, mulla on hieno kokoelma valokuvia siitä reissusta.